Morjaa! What up? Se on nelipeli. Se on Witcher 3. Eiks mulla muukasu tää jo? Oh. Kyllä. Se oli retorinen kysymys enimmäksiä, mutta... Hauska. Me muukastaan se taas. Koska siinä oli itseasiassa niinku ihan pelkästään mietti sitä, että se on niinku pelkästään Blood & Winein muukasu. Vähän hiinä. Mut ne on kyllä tehnyt helvetisesti muutakin duunia sille, niin ehkä se on... Eikä se on syykin käydä vähän tsekkaamasta uudestaan. Joo, Hearts of Stone tuli, mutta se nyt oli vähän sillä lailla, että... Niin, siinä ei tullut mitään sinänsä hirveästi gameplay-muutoksia. Kyllä ne vähän niin kuin korjasti yli jotain niin kuin Roachin reitin löytämistä ja voit vaihtaa Geraltin tankkikontrolleet vähän erilaiseksi, mutta, mutta toi... enimmäkseen se oli vaan niin kuin tarinapäivitys. Se mitä tossa just 1.2.1 nyt tuli tohon, niin... Aikamoinen tämmönen yleisluontoinen, niin... Kaikkea aika pitkälti muutettu jonkun verran, että olis kerran vähän tsiikaamassa. Mä vedän tosta ihan alusta, katsotaan Blood & Winein alku periaatteessa. Semmosen niinku idean, mikä tää Blood & Winein pointti on, ja sit mä näytän vähän mun normiseivissä kans vähän settiä sieltä. Lähetään nyt ekas tosta. Mä vedän Blood & Broken Bones vaikeusasteella, että ei ihan vaikeammalla, koska mä en halua jatkuvasti vahingossa kuolla tässä polkaisussa. Se on ihan vähän keskittyminen herpaantuu, niin se on aika pitkälti 1 tai 2 osumaa ja henki pois. Just näin. No se on ihan hyvä ottaakin vähän sellainen niin easy peasy. Varsinkaan kun mä en tiedä, minkälaista kieriä tällä Geraltilla nyt on tässä operaatiossa. Että... Niin just. Evil's First Touches. Niin, tää on standalone moodi. Kaikki nämä perus main storyline tehtävät on tehty. Ja Geralt on jollain levelillä. Geraltilla on ruma tukka. Mä en tykkää tästä tukasta. No joo, toi on mun tukka choice. Mun mielestä se on paljon makeampi se missä on se sivuilta ajettu ja muuten pitkä. Ei se piilokalju. Joo. Tässä on, no, mä ajattelin level 34 ja sitten niin tietysti pitäisi laittaa nää helvetin character pointit. Siellä on muutama. Nää nyt ei itse asiassa kyllä muuttunut. Ei, tää ei oo muuttunut. Mutta tänne on tullut vielä lisää, mihin päästään sitten, mä näytän muista omaa CV:ää. Joo, sulla on muuta geeneekin jo näyttäisi olevan tuolla jonkinmoisesti. Musta tuntuu, että mä vedän aika tyylikkäästi vaan niinku mahdollisimman nopeasti heti, kun tää tutorial antaa mun tehdä sinne. Laitetäkkiä. Muscle memory, näet taas mikäs toi oli, Coreability. Battle Friends. Se kyllä on ihan jees kanssa. Meitän tonne vaan jotain silleen, että superkyyttöjen selviä. Nyt sä saat ton vasurista ton light attack kakkos. Lightning reflexessäkin on kyllä ihan paitsi, että... Nyt ilmeisesti originaalisti meidät sille jotain asiaa, kyllä. Jaha. Toivotaan, että se ei vaikuttanut Witcherin nauhoitukseen. Mä en usko. Näyttä solomaan vielä päälle. Originaali asia. Aika antako se häiritä. Precise blows. Potentiaalinen spoileri maanantaille. Kyllä. Ja. Onks tää jotain niinku, kuinka monta vitun leveliä meillä on vielä jäljellä? Mitä signit? RD voisi, Gwenia voisi laittaa kyllähän niinku siis. Gwen on semmonen yleismies jantunen. Gwenia on hyvä. Mä oon semmonen igni-aksiimies sitä. Niin, kyllä mäkin, enimmäkseen mä oon Gwen Arg-mies. Niin, että mä sanoisin, että ehkä Igni Axi Ard. Axi on ihan hyvä, kun se tuo sitten just toi Delusion niihin keskusteluihin sen niin, flavorin. Niin, mä en vaan hirveästi tykkää käyttää siitä. Mutta se on vähän niin kuin silleen, se riippuu tietysti tilanteesta. Se on pitseri aivopesu on vähän silleen niin kuin välillä. Kyseenalaisilla. Linjoilla ollaan siinä, mutta... By the by, me nyt niinku oletetaan, että siellä ollaan tietoisia siitä, mikä on Witcher 3. Jos ette tiedä, niin kattokaa, pistäkää tämä video pauselle, kattokaa se Witcher 3 mulkaisu, ja sitten tulkaa takaisin. Juuri näin. Älkääkä valittako, että me ei selitetä kaikkea. Ja tämä Witcher 3, me ei selitetä kaikkea. Niin... Ei, todellakaan. On paljon asioita. Niin. Mä en oikeasti tiedä. Haluaisin täällä mitään. Minkäs? Niin on nyt pitäis käydä. Riippuu vähän, että ne... Jos mä olisin tiennyt, että tässä tulee tää, niin mä olisin tehnyt tän etukäteen ja sit vasta aloittanut. Mä olisin inventoriin, että se taas on sillä lailla, että tässä on tää sun... Tässä on tää uusi inventorisysteemi. Kyllä. Tällainen, eli 1.1. vedettiin inventaaria tosi uusiksi. Mikä on helvetin hyvä juttu. Ihan jo sekin, että sä pääset oikealla padin tatilla aina siirtyy noissa niinku, että
tuossa weapons, klikkaat oikein, niin pääset armoriin, sitten taas tuolta niinku ekaan. Huomattavasti helpompaa käydä näitä läpi, niin siis aikaisemmin se oli vaan semmonen jäätävä clusterfuck, missä kaikki itemit oli, mutta se on ollut Witcherissa aina. Joo, mutta se siis mä katsoin jotain video Witcher 3:sta, ja mikä oli niinku ennen 1.2.1. Ja nyt kun on tottunut, kun mäkin on pelannut nyt joku 30 tuntia tällä uudella systeemillä. Mä olin jo unohtanut. Mä olin silleen, oliko toi oikeesti noin vitun sekava? Jep. Se on mun mielestä kaikista siisteintä, että niinku jos joku tehtävä oli silleen, niinku, että hei sun piti lukea, tai lue tää kirja, tai niinku silleen niinku. Mm. Ja sä et vaan, mä en joskus löytänyt sitä tiettyä kirjaa mun inventaarista. Se on niin mistään. Hyvä systeemi nyt. Eli nyt kun sä otat minkä, kun sä otat jonkun kirjan, se näyttää sulle, että klikkaa oikea tattia mun mielestä, tai vasenta. Et klikkaa tattia, se avaa sen sulle niinku omaa ikkunansa siis pelissä itsessään, että sun ei tarvi mennä inventaarion kautta sinne. Mikä on fucking beautiful. Se on niin ihana. Paljon parempi. Niin siis sinne. Plus, jos sulla on siellä useampi kirja lukematta, niin ne on kaikki siinä mainitussa pikkuikkunassa. Ja sit voit lukea ne siinä samaa yhtä aikaa, tai vuorotellen. Niin kuin, että hei CD Projekt Red, good job! You done good. Very good. Ja nyt kun vedettiin kylmiltään, niin tosiaan pikkasen tulee valikkosurffailua. Jos olisin tiennyt, että tää tulee tässä, niin mä olisin tehnyt tän etukäteen, mutta mä vaan katon sitä valikkoa, jos mä olin silleen, että hei, toi antaa mun aloittaa niinku suoraan uudestaan. Joo, skillipointsit tosiaan, niitä saa tekemällä tehtäviä, bla bla bla, ja sit noi niin. Mutageenit sitten on noita Kattokaa se ensimmäinen. Sellaiset, kun sä laitat punaisen mutageenin, punaisen skill, tommosen niinku kykypuun tohon määräävään oksaan, niin sit se antaa siihen semmosen lisäboostin. Niinku näkyy tossa, että on noin punaiset kyltetiin. Ja siihen vastaava mutageeni siihen, niin sitten niinku. Niin ja hei, tietäkää se, että nyt kun aina väli siellä on joku sellainen Pekka pessimisti, sillä että nuo jätkät vaikuttaa väsyneiltä ja tää on nelinpeli kuolema. Mä oon vittu herännyt tänään aamu 5:00, noin kuin 2 tuntia, mulla oli pitkä päivä töissä, mä menin salille. Shots fired. Mä tulin kotiin, tulin tänne. Oh no, Jason pilaa kaiken. Viimeisetkin fanit lähtee. Viimeisetkin, mitä lähtee sieltä. Ja nyt kuvataan video, ja sitten kun me ollaan kuvattu tää, Jason, mä menen kotiin, mä editoin tämän video, jotta te näette sen tänään perjantaina, kun tulee julki. Jos te katsotte tätä perjantaina 10. kesäkuuta. Mä oon valmis! Kato, mä heitin palopuhetta tässä aikaa, mä niinku, I was buying you time. Hyvin hoidettu. Elikkä. Älkääkö laittako niitä vitun mulkaskaa se ja tämä ja tuo sinne, ne on ärsyttäviä. Tehtävän nimi on En Voice, Vine Voice. Siitä se aika pitkälti siis lähtee. Joo. Kyllä, elikkä mennään katselemaan notisebordia Invalence. Mullakin on toi sattumoisin toi notisebordi sattuu olemaan tossa. Niin. Mullakin on toi siellä questi tottakai odottamassa, mutta koska mä oon tämmönen löysä paska, niin mulla on vasta vajaa 90 tuntia kellossa, niin. Mikä ei oo siis lähin mainkaan tarpeeksi. Mä en ois Heart of Stoneen. Mulla mennään joku 70 rikki tossa. Sieltä taisi näyttää tossa. Kun se... Appeal to Sir Geralt of Rivia, the bridge his crest. Elikkä his Herr Illustrious Grace Anna Henrietta tahtoo, että tulet kuule tänne Duchy of Tussantiin. Täällä on kuule mörköjä and möllejä. Vaikka mistä. Ja Sir Palmerin et de Longfall and Milton de Perran. Knights in service of his Grace and the Duchy. Herr Grace, mä sanon aina his. Jostain kumman syystä. Se tehtävä on se. Duchy Duchy. Meet the Knights of Tussant in Holloway. Eikki niin, ja tää on se uusi niin vitun hyvä systeemi. Eikö sä otat jonkun notin kautta muun luettavan systeemin, niin sä voit saman tien painaa right stickia ja se lukee sen. Ja sä voit tästä lukea sen niin kuin sit uudestaan. Ja sitten, kato, toi Letter of Safe Conductikin löytyy tuossa jostain kumman syystä, koska no, ehkä vaan sen takia mä en lukenut sitä vielä tässä, ei missä ollutkaan. Se näyttää aina kaikki lukemattomat kirjat tässä, niin sä voit käydä ne kaikki läpi. Sä voit niinku vaikka tyhjentää huoneen, niin kuin mitä mä nykyään teen. Mä tyhjennän huoneen kaikista niinku lukumateriaalista, ja sitten viimeisenä jälkeen mä luen ne kaikki sit niinku tässä kerralla. Se on ihan sika hyvä. Oh. Paras best. En voice, vain voice.
Mä en ole ihan varma, oliks sitä, jos muistatte, tai jos Mika muistaa, toinen ihan jäätävä hyvä systeemi, jälleenkään mä en ole ihan varma, että onko se nyt uusi juttu. Se on mulle nyt ollut uusi tässä niin 90 tunnin jälkeen. Mä hiffasin se, että kun sulla on useampi checkpointti yhdessä tehtävässä, tai useampi kohde tuolla pikkukartalla, kun klikkaat oikeet tattiin, niin sä pystyt vaihtelemaan niiden välillä. On se mun mielestä aikaisemminkin ollut. Okay. Mä en kyllä kieltämättä hirveästi käyttänyt, mä oon yleensä vaan hakeutunut itse siihen lähimpään. Niin. Joo, no kun välillä on ollut sillä, että se ottaa sen, mikä on, lähin, niin. Mikä on siis 3 vuoden päässä, vaikka sit siinä vieressä on yksi. Niin. Mutta joka tapauksessa... Niin, siihen mä en ole kyllä kieltämättä kiinnittänyt huomiota. Asia niin kuitenkin on se, että käyttis alkaa olla nyt aika niin kuin vergeleen hyvä. Huomattavasti parempi, niin kuin, siis tähän oli hyvä palata takaisin, se oli hyvältä. Hienot miehet. Tuossa poilla aika prameet haarniskot. Kyllä, kun ne on Toussaint. Toussaint? Mietitte, että niinku Toussaint on silleen niinku periaatteessa tämän niinku Witcher-maailman Ranska. Mm-hmm. Ihanat ringit, kun höyhenet tuolla päähypällä. Se ei riitä pelkästään, että niinku ritari on silleen niinku urhea tämmönen, vaan siitä pitää olla siis kato pramea ja... Kyllä. On niin on kuule semmonen code of conduct näillä kavereilla, että... On pitkää aikaa ollut jo Geraltin perässä täällä. Pikkusen hiljaa. Mihin Mikan pää hävisi? Ah, takas tuli. Disappeared. Kyllä he tosiaan edelleen täällä pohjoisessa on vähän enemmän tää sota vielä, mitä no loppuvaiheessa sanotaan. Niin löytyy kaiken näköistä kakkapyllyä vielä aiheuttamassa ongelmia, niin nää nyt sitten tossa ohi menneen päätti sen hoitaa tässä näin sitten, että hengaili tässä kylässä ja laittaa bandiitit kasaan. Mut Toussaintissa sitten oma meininkisä! Kyllä, mennään vaan tästä. Niin, get rid of those bandits and worse ones will come and play some. Fakta. Näin nämä jätkät toimii. Ne on ehkä vähän irrallaan silleen niinku niinku muusta menosta, että puhunille teoriassa järkeä päähän, niin ne ehkä skippaa kokonaan tämän niin kuin niiden operaation täällä. Siinä kerro ihmeessä. Miksi tulitte Toussaintista asti hakemaan Geraltia? Kaikki pitää vetää pitkän kaavan mukaan. Ulala! Tämä on kaikista paras reaktio Geraltio tähän näin. Aina heti yritä seisoo, että word, word, word. Ihan vaan ton reaktion takia pakko vetää toi. Mm.
Tiedän, miten se toimii, suurin piirtein. Pikkusen koristella. Vähän, mutta traditiot ja kaikki on tärkeitä valtuusantissa. Jonkinnäköinen mörkö siellä päästelee ihmisistä ilmoja pihalle. Niin... Minkälainen mörkö siellä on menossa? Dracula perkele! Kukaan ei ole nähnyt sitä varsinaisesti, mutta... Valinnanvaraa. Jep, muakin tuli niinku Slenderman tuli ensimmäisenä mieleen noista. Tuotaan siellä Tusontissa ja selkeästi Slendermanin vetelemässä. Jäljellä. Mm-hmm. Tulossa. On kukaan muu. I'll take it. This is true. Ei yleensä pääty hirveän hyvin nää Geraltin kuninkaallisille tekemät palvelukset. Joo. Linja on kyllä pitänyt vähän sellainen... Linja on pitänyt. Joo, kyllä. Se linja ei ollut hirveän positiivinen niin Geraltin kannalta yleensä. Sitten saa! Kyllä, eli nyt me skipattiin se tappelu ihan kokonaan täällä, koska mä kerron tai sanoin niille vähän, että... kerroin niille vähän, miten nämä hommat toimii täällä. Niin, muuten me oltaisiin tapeltu niiden bandiitteen tuolla, että toi kylän bandiiteista ja sitten menty vastaradalle. Että... Ei nyt vanha, rakas paskakenkään kuru jää taakse. Mä oon kuullut juttu, että nyt on luvassa jotain vähän erilaisia näkemyksiä. Ei se, joka keksii, mikä toi mörinä auto oli, saa kesämiitis turpaa taas. 18. kesäkuuta Töölön Lahdenpuisto. Kaikki saa turpaa kesämiitis. Ihme, että kuvaan tulee sinne. Niinpä. Toivottavasti joku tulee. No, ainakin me kaksi. Welcome to Tucson. Elikkä... No nyt ollaan niin, niin vitun Disneylandissa kyllä. Se on se, kyllä se on, mä voin sanoa, niin kuin sekin nekin kaikki tunnit, mitä mä oon pyörinyt täällä niin kuin ihan mainlandilla, niin tota... Tää on kyllä aikamoinen tota, Disneylandi tää Tucson verrattuna siihen. Mut siis älyttömän makeen näkönen heti tässä just sen takia, että kun on tota... siis noi kaikki Novigrad ja tota Veleni sun muut skelliket, tosi makeita mestoi. Hei, kato! Iso poika heti. Hello! Mä katsoin ensin yhtään lähdä pelleille, että se on saman tien. Joo. Hallo! Se teki sen ihan täysin itsellensä. No, mutta tota, hemmetin hienoa just, että lähdetään niinku... Kun tää on niin paljon värikkäämpiä jotenkin aurinkoisempia. Siis erilainen. Se on helvetin. Ei ole ehkä ihan niin värikäs kuin miltä se näytti niin kuin siis kaikkien niiden ensimmäisten kuvien perusteella. Mutta niin kuin, siis on tää kuitenkin tää niin kuin saman tien vaihtaa tuota fiilistä. Oho. No, hevonenkin sai vähän vauhtia. Oikee toi kypärä. Märkän tällaista osti. Kirauto mä sitten mieltä, että sun pakko mennä tekemään asioita. Tää on ihan pitun väärä nappula. Goliat. Tyylikkäästi ei väistä lähes oikein. Nyt on taas pari päivää ollut, kun mä oon pannut itse koulusta aikaa huolta. Mä tiedän, että se kohta tekee pahoja asioita. Voisinhan mä lähtee vähän ikiniä sinne väliin. Ei noin aikaa. Stamina ollut. Nyt mulle tuli vasta mieleen, minkä takia tää on näin tota, pätkivää tää mun pelaaminen, että toi ei tuu läheskään niin nopeasti toi tota, mittari täyteen kuin mun hahmolla, koska tää hahmo on rakennettu erilaan. Niin aivan. Pelityyliä pitäis vaihtaa todennäköisesti. Jep, se voi olla.
ehkä se on yksi koljattu kippu tottaa joka tapauksessa. Ei kyllä hirveästi saa sun lätkyä. En kato, kun on Quinn päällä toi armori päällä, niin se armori ottaa sen niin kuin ensimmäisen osuman. Ja plus Geraltin superhyvä backstabbi toimijoin. You hit Geralt for zero, you get nothing. Au! Se oli vähän nopeampi kuin mitä mä kuvittelin. Voisitteko tehdä jotain niinku? No voihan ne huutelee tuolla, että tota, viini ja maan puolesta. Robotopos lähtee käyntiin. Katos Quenni. Tämä on pakko vaan lähteä itekin Robotopos. I tell you, my name is not Milton de Perak Peiran. Oppis pups. Pirouette! Oh, tapoin lampaakin vahingossiin samalla matkalla. Hurray! Joo, aloitetaan ihan ryminällä. Niin pitääkin. Jätetä pillunperä. Totta kai, nää kaikki nää satana. Ritarit täällä niin pillun perässä. Sillä on ihan syykin, minkä takia se on periaatteessa tommonen niinku jättiläisritari. Mm-hmm. Sen takia sulla on se ämpäri päässä. Sillä aikaa siis, kun oltiin tuossa. Tuossa takaisin tai tänne. Niin siis tää oli vampyyri, jolle maistuu tota aatelisveri. Missä sä sen tiedät? Mä voin sanoa niin. Spekuloit. Mä voin sanoa niin. Ei välttämättä. Noble blood. Niin, siis on sinänsä, että se on tappanut paljon sitä aatelisia, mutta... Tässä tietääkseni mistään vampyyreistä on vielä puhuttu. Se on totta. Jätkä spekuloi. No mä spekuloin joo. Jäänkö mua tässä keskusteltu tästä? Niin. Nelipelipodcast. Nelipelipodcastissa keskusteltu tässä. Baboon. Follow Milton the place where the body was found. Sitten alkaa se ja sii tusont. Mitä meillä oli muutama bono expa? Joo. Eli tervetuloa Witcherin levelaus-systeemiin. Eli joku hirveä munaravigrindi ympäri tota, Temeriaa ja... No se on taas nyt Receive experience points. Niin, yksi. Nyt kato, kun tuli taas tää uusi tota, expansioni, niin se saat taas story expaa. Eli periaatteessa tässä Witcherissa ei ole mitään level cappia tai mitään semmoista maksimileveliä, missä voit mennä, mutta sit jossain vaiheessa sä et vaan saa enää mistään experiencea. Yep. Niin nyt kun tulee taas uusi story expansioni, saman Hearthstonein kanssa olet, sit sä rupeat saamaan niinku oikeesti 400-300 expiä per tehtävä, niin sitten sä saat taas leveleitä. Niin, tai 1908. Niin, no jos on 34 levelillä, kun menee ja tekee tämän tehtävän, niin siitä vaikka se on. Mä taisin olla jotain 43 levelillä, kun mä tulin tänne, että jotain sitä luokkaa. Mä en ihan saanut niin paljon siinä tapauksessa. Level 24. Kyllä se siitä. On mennyt jonkun verran noita peliaikaeroakin. Kyllä, mitä vaikka. Sitten tietysti Geraltilta löytyy kunno.
bad sense, ja sit pitää käydä annulla ottaamassa kaikki laatikot. Joo. Pölliä kaikkien kolikot ja kalat. Mitähän näistä vesisistä miljoista yleensä löytyy? Mm-hmm. Noin niin taas. Pitää vähän venautua. Jos körvereillä on tapana räjähtää silleen vittumaista. Niin joo. Tää koittaa pitää tämmöstä strategista etäisyyttä. Silloin kun se toimii, niin toi on helvetin hyvä, että saa joku tuolla aardilla staggeröityä. Se on aika pitkälti one hit killi siinä tapauksessa. Taas. Mikä tuo Enviro alkaa tosta? Ei. Vakava. Sä tykkää tulla tulossa. Pitää niinku... Pakko sanoa, että tämä tuntuu nyt vähän oudolta, koska tämä hahmo on rakennettu eri tavalla kuin mitä sä oot itse rakentanut sen. Niin. Totta kai. Ei se, niin kuin, ei se huono ole, tämä on nyt tosi erilaista. Sitten mä haluan olla liian lähellä, kun se räjähtää. Sattuu meinaa. Ah, onneksi just sain laittua Gwenin päälle, koska vaikeamman vaikeusasteella se olisi lähtenyt henki pois tuosta yhdestä vitun räjähdyksestä. Se olisi tappanut sut vaan suoraan siihen. Can I do it? Oi, onneksi oli Gwenin päällä. Nyt sieltä ne saatana skörveritkin tullu ilmeisesti torsojen perässä tänne näin. Delicious torsos. Kyllä. Ota mukki. Pitää pölliä kaikki. Kaikki vielä lähtee irti. Ota lauta. CSI Witcher. Sä lähtee tekemään vielä vähän niinku underwater-tutkimusta tuolla. Näitä on tosi hauskoja. Se on vaan aina välillä, joo, se, joo, se ei välttämättä puhuta aina niin, sitä. Niin, se on, joutuu vähän tota, aina vääntelemään välillä näiden hotspottien kanssa. Jep. Mutta, tämä on niin kuin, siis loppupeleissä ihan niin kuin, siistiä. Että tähän me tänne aika pitkälle tultiin hakemaan hotspotista puheen ollen. LLC. DLC. Mikä? DLC. DLC. It's a joke. Also a joke. Siellä on perään rupee vaan hengaan, et se on. Elikkä vartijat tuli heti saman tien kookkaamaan sen torson sieltä ja vei sen mennessään. Mysterious figure. Stay in the east.
Mä oon kohta miettiä, kuinka pitkälle tää operaatio menee tästä. Niin sulla oli jotain muutakin siellä potentiaalista. Potentiaalista kyllä. Mä sitä ajattelin, mikäs, kuinka monta askelta tässä pitää vielä vetää ennen kuin tulee semmonen hyvä lopetuskohta tälle näin, mutta... Ihan kivan näköiset miljööt täällä, no, tää on vielä ihan tää niinku siis maatilaa. Tää on niinku siis... Tää on tätä niinku siis Tusontin Vantaata vielä täällä näin. Sit vasta kun mennään vähän tota enemmän sinne stadiin päin, niin sit rupee asiat olemaan vähän isommillaan. Frespate! Lisää riikin kukkoja. Koska just vähän aika sit naarattiin yksi torso tuolta samoista verkoista ulos. Sen takia aika pitkälti. For the men who you've invited to join the act, who were summoned from the Farfland, her gracious magnificence. Kyllä, ei voi puhua siitä niin kuin siis vetämättä kaikkea ihan maksimia. I surmise the other is Count, with whom you have the tuospa jo muakin joskus armolliseksi mahtavuudeksi. Teidän armollinen mahtavuudenne. Jossain vaiheessa. One day. Tarpeeksi kauan aikaa jatketaan tätä nelinpeliä vaan, niin kyllä sitten jossain vaiheessa tulee. Varmaan siistein asia, mitä tuolle jätkälle on ikinä tapahtunut se, niin... Sky red is blood. Varmaan siistein tapahtunut, mikä tolle kaverille on ikinä tapahtunut, niinku... Top neck. Ei lähetä kyselemään joo, lisää runoutta, että... Korvo Bianco. Mm-hmm. You catch that? Catch that, huh? Huh? Inconceivable. On se varmaan niinku tuo aatelistolla sun muuleen. Jonkun tota viinitila myydään sen velkojen vuoksi, niin se on varmaan aikamoinen tota... Sosiaalinen faux pas. Kyllä. Se ja siinä kerran otin, on pakko mennä töihin. Hyvää työtä, Herman.
Go to Corvo Bianco and examine the body kept in its cellar. Elikkä ne vartijat vei sen torson sinne Corvo Biancoon kellariin. Ja maagisesti Roach ilmestyi tänne näin. Totta kai. Roach paras pestä. Tässä voi sitten itse asiassa tulee niinku kohta vielä, kun menee tonne noin, siinä tulee semmoinen hyvä. Tää on tällaista. Hei! Taklailee porukkaa Roachilla. Ja tulee vaan tutustuttua siihen Corvo Biancoonkin. Ei mennä hirveen kaukana. Se on tossa aika. Se on nätti ja voi perkele. Oh. Pyörii kyllä ihan kivasti, että tulee 10-80. No se ei kuule jotain euroja laitettukin tuohon. Mm-hmm. Tynnyri pyörii vastaan. Mm-hmm. Niin, tee tänne ne toisen torson. No niin. Joo. Kyllä ei vissi. Grrgu! With a single blow. Mitäs sut on? Lalalala. Ja siellä Man-like except for long fangs. No, kyllä me tiedetään semmosia kavereita. Motherfucking Bruxa. Kyllä. Se on myös hyvä, tulee toi optional Read the Bruxelles Mystery Entry to Pay for the Fight. No, näytäpä. Elikkä jos et tiedä, miten ne toimii periaatteessa, niin sä haluat näyttää tätä tutoriaalia vielä tästä tyylikkäästi, että kirjatutoriaalia. Mutta siis Bestiary on helvetin kätevä. Täällä ei ole hirveästi oo nyt yllättäen, kun tää on ihan uusi, mutta... Se kyllä varmasti niin. Kaikille, jotka on Witcheria pelannut, on aikamoinen litania kamaa siellä. Nää yleensä kannattaa, varsinkin jos pelaa tähän vaikeammalla vaikeudesta, no nää yleensä kannattaa lukasta, koska se on ihan mielenkiintoista ja siis oikeasti toimivaa vinkkiä täällä. Joo, siellä on noin heikkoudet. Niin, Moondustit ja Vampire Oilit ja Black Blood Potionit toimii niitä vastaan ja Yrden on tosi tehokas Bruxia vastaan. Mikä on periaatteessa, nämä on periaatteessa korkeampia vampyyreitä, niin kuin on olemassa semmosia ihan niinku siis eläinvampyyreet, siis mitkä vaan menee verenpelässä, niin, mutta sitten nämä Bruxat on esimerkiksi vähän niin korkeampia. Black Blood Moondust, voisiko ne itse asiassa laittaa, jos mulla on ees niitä. Hyvä kysymys. Jos mulla Moondust pommee, rappaalee. Jep. Laitetaan sinne vähän. Ja. Black Blood. Laitetaan dumplingin tilalla se vaikka. Ja sitten onks meillä vampaaroilija täällä? Musta tuntuu, että saattaa olla kuin kaikki muu. Oo, enhanced oikein. Jam jam. Tää varmoja voisi siihen. Aa, sit toinen tietysti mikä paras potioni, mitä pakko vetää, niin onks meidän kättiä täällä. Tuolla meillä on pimeet. Onko sulla kaksi enhancedia? Onko sulla kaksi noita respecki potioneita? Joo. Se ilmeisesti. Onko se tossa toi vihreä pullo, missä on? Ocean of Clears, kyllä. Se ilmeisesti antaa kaksi niitä tässä. Which is nice. On se joo. Eli jos kuvittelet tehneesi virheen, niin voit respeckata Geraltin sitten tässä. Bruxa ain't no joke. Nope. Mä ovista läpi. Voit mikään hänskäyttä kestää. Tää on taas puolitoista minuuttia taita sulla. Okay. Se kyllä hirveen pitkä on. Ei. Kutskinen barrieri pakottaisin pois päältä. Hello! Housekeeping! YouTube-poliisit saman tien 4P perään taas. Flagged for pakara. Joo, enemmänkin kuin pakara. Flagged for sidebook. Flagged for front, full frontal nudity. Flagged for boobers. Flagged for bloody tits. Bloody tits. Bloody tits. Flaggeista paras. The best flag. Tuo on laittaa brittilipu pohjaa tänne. Bloody tits.
Loimi. Sitä ne puruksat tekee. I cannot let you move. Römsykkä kuitenkin strategisesti jekutettu. Kunnasta tuohon noin. Rough. Tässä voi tulla itse asiassa vähän hankalaa, koska pitää ottaa samaan aikaan askella noit potioneet tuolta. Se ei oikeastaan kyllä yhden niistä, koska yhden tuppaa hidastamaan. No, blokkas. Rohkeasti, jos tykkäät muun kanssa. Jäi. Parry tää. What the goddamn hell fuck was that? Whirlwind. Tarpeeksi pitkään, kun menee siinä laitteetakin tuolla riissa, niin tulee tää virli. Ja tää meinaa kestää. Tossa on vaan se huono puoli, että tossa on tosi helppo lyödä sua siitä välistä. Niin kuin, ei se niinku siis mikään Jeesus-liike on. Missään tapauksessa. On tosi kätevä joskus näissä, varsinkin jos tuppaa parruun, niin on vasta paljon aktivoi virilintä ja donuts. Sitten ne harvemmin pystyy parruimaan noita kaikkia, mutta tästä on kummaa. Se yhdessä kyllä saa nyt. Joo, toi on kyllä, niin tänään on kyllä niin parru kohdillaan tällä aikalla. Mä muistaakseni hirveästi ongelmia ollut tämän kanssa. Mutta ei ole toisaalta, kun ei ole tuota oma hahmo. Niin. Mä koitan pelata tällä nyt niinku eri hahmolla mun tyylillä, niin loppu kättikin. Muista se ei oikein tykkää. Unohdin väistää tosiaan lopussa. On se nume ebeli. Niin. Muita pommeja. Ai saatana! No saan ainakin aktivoitua sen tällä. No kristi tulee. She dead. Niin. Kaikkea siistiä. Vampiirikamaa. Eikä se onkin herääkin hyvä kysymys, minkä helvetin takia se tänne vaivautuu. Lön. Tämä on sitten se torso, mikä kaadettiin sieltä jonkasta. Palata kun. Tuskin mikään niin perus tota vampyyrin tunkis kolikoita kurkkuu. Näin. Aika pitkälti keskeltä. Pakettiin sopimaton handuki. Se on vielä lämmin ja veri vielä valuu niinku. Geralt vetää parhaan sieltä kaunit ja rohkeet puhelin itsekseni. Monologinen kyllä, tietysti. Unusual severed hand. Who does the hand belong to and why the hell is it still warm? Shut down the victim's throat. What's the significance? Why was it chopped up into pieces?
God damn motherfucking mystery. Siitä sitten niin aika pitkälti pitäisi etsiä se toinen kaveri tuolta noin ja lähteä sitten tota tapailemaan sitä herittua tartta tuolla. Ja siitä se vyyhti aika pitkälti taas sitten syvenee. Mä oon yllättäen sanoa, että tämäkään operaatio ei ole niin yksinkertainen kuin mitä se ensi silmäykseltä näyttää. Ei sun itse asiassa ikinä oo. Niin, niin se viisi tuppaa näissä vitsereissä yleensä menemään. Tää on tyylikäs paikka tää korvubianko. Mutta... On kyllä nätti. No. Siinä se on niinku aika pitkälti tälleen niinku tää pohjustus tähän näin, mitä tänne tultiin tekemään. Kyllä. Mä voisin vähän näyttää ihan tälleen niinku muualta. Tälleen, tää voi tietysti olla vähän spoilerihtoria, mutta nämä on mun mielestä niinku semmoista... Se vähän tulikin semmoista, niin, mutta siis tota... Nämä on semmoisia hyviä tehtäviä, mitkä mun mielestä hyvin niinku ytimessä, mikä tää niinku tota... Mikä tää on tää juttu. Joo. Teitä on varoitettu. Niin, jos ette halua enää spoilereita mistään tehtävistä, niin. Nämä on tämmöisiä side-missioneita, joilla tulee. Tämmösi. Niin, no toivotan ihan alkuet sinänsä. Niin. Niin. Sitten taas nyt katsotaan vähän, mä haluan näyttää vaan minkä takia mä dikkaan tästä niin helvetisesti tästä lisäksi. Ja nyt tulee kuulemma jotain niin kuin visuaalisesti tosi siideä. No, on se visuaalisesti tosi siideä, mutta enimmäkseen se on silleen niin kuin Witcheristi tosi siistiä. Okei. Okay. Tiedän mun rakkaudesta tähän sarjaan. Ja... Tää on hieno tehtävä. Yes. Täällä tormenting the hermit. Joo, hän puhuin tällä. Tää tuli vaan randomisti vastaan täällä, näitä asui yksikseen täällä mökissä. Ja se ei pysty nukkumaan, koska joku helvetin ötökkä tulee öisin imemään sen verta. Ja find out itse asiassa investigator ovat tormenting the hermit. Eli perus sama linja. Katsotaan vähän. Sieltä löytyy. Jahas. Ei se välttämättä ihan niinku siis seonnu vaan toi muija. Niin ja se selitti kans, että tota se on tota vetelee noita hallusigeenisiä sieniä täällä näin, että se on kattunut sillä päästä eroon siitä ongelmasta. Ja... Tää on joku ihan niinku siis for real, joo. Imee siltä verta. Sitten täältä. Niin. Blood trail? Joo. Kyllä. Varmaan mä löydän vaan oikein hotspotin, mistä Geralt suostuu tutkimaan sitä verta. Ja tää klassinen problematska jäi jo silloin tällä. Meillä oli jonkinkin vibraa ja sen tietää yleensä huonoa silloin, kun Geraltin medallin vibraa. Aluksi Geralt on siis skeptinen tässä näin, mutta ilmeisesti se vähän vaikuttaa siltä, että joku käy siltä oikeasti verta imemässä. Mm-hmm. Vaikka se veteleekin hallusinogeenejä yksikseen täällä. Trini! Jason rikkoo todellisuuden rajat. Kyllä. Tarjoa tekemään sille vähän tota Geraltillekin vähän hallusigeeni koktaileja. Jopa The Witcherissa. Mut.
hirveästi mitään muutakaan vaihtoehtoja näitä olemassa. No niin. Ready to brew. No niin. Ei muuta kuin keittokulhoa ja... Keralt rupeaa meditoimaan, ottaa vähän huikkaa. Tässä on sun ajauaskas tulee. Always with the fucking unicorn. Kyllä. Tyylikäs toi varsi oli sulla ollut. Mä tykkään tosta lehtityylistä paljon enemmän. Geralt starts tripping balls. Okei. Okay. Nyt se vasta alkaa. Ainakin medaljongilla hyvät bileet pystyssä. Tätä asioita on. Kyllä. Why do you sound so manly? Kyllä hyviä ideoita tähän niinku siis. Tästä tulee nyt niinku periaatteessa tämmönen buddy cop -tehtävä Roachin kanssa. Minkä takia tää on mun mielestä ehkä paras pitun tehtävä, mitä tässä on tullut tähän mennessä. Okay. Look at what? These are hoof prints. Not just any old horses either. These were left by an astral being. On a worldly. We gotta follow. Astral hevon. No, se vaatii hevosen löytämään astral hevosen. Thanks, Captain Obvious. Now, what about the smell? Same way if I caught the cemetery of the zoo when they were hunting bulls. The smell of death. Smells normal to me. Not taking me for a ride, are you? Seriously? This is humor. Tää on kyllä itse asiassa aika hito hauska. Kyllä tästä vielä. Tästä tulee niin paljon tota hyvää läppää. Niin kuin... Roach hoitaa. Like Geralt, let's sum up what we know so far.
spirit of some sort, who amends the hermit for some unknown reason. It's immaterial, so I've got no idea how to fight it. If we can even find it, that is. Geralt, please, I got this. It's definitely an Umbra, an immaterial wraith. This one's assumed the form of a horse. An Umbra actually makes sense. Umbra are completely invisible, even to witchers. But how can you be sure? Because it's not invisible to me, Doofus. It's right over there. Huh. Well, look at that. Huh. It's getting away! Come on, witcher, hop in the saddle! Gotta catch it! Tästä vaan kuule bonanza soimaan. Follow that horse. Ja koko aika rikotaan niinku neljännen seinä. Ohituksia tulee jatkuvasti. Tää nää on ahdistava osuvia niihin omiin ajatuksiin. Kyllä. Kaikkihan on aika pitkälti valituksia siitä, mitä tää peli on saanut näistä road controlleista. Road paras hahmo 2016. You bastard, Roach. Juokse. Mutta tästä just, mä just repeilin, niinku, siis mä olin niinku, siis ihan niinku, siis paskana, kun mä ensimmäistä kertaa pelasin tätä näin. Kaikki nää niinku, perus just silleen, että vittu mennyt kovempaa. So, what the fuck do you think I'm doing? First time ever. No, of course you don't. Mä en koskaan muista yhtäkkiä pysähtyneen seinään. Mitä se teki just sen jälkeen, eli kun meni sitä ovesta se. Uh-huh. Oh, se hävis. It's gone. Oh wait, it's not. Oho! Se tuli kummituspantereita. Kummituspantereita. Joo. Ja mä muistin taas just, että mä pelaan vaikeamman vaikeusasteluun. Aivan. This shit might get hurt. Tässä arvaa noin ajatukset kohille. Vaikkei syytykään tulee, niin se on välillä ihan turakalla, kun saa hetkeksi pysäytettyä ne. Mitään luuta tästä eka.
as his spirits become a horseshoe dump that is tormenting my master. Why are you telling me this? Roach paras aamu 16. Helps me focus. Thinking aloud. Niin, niin. Kaikki nämä niin kuin selittää kaikki nämä niin kuin semmoista niin kuin pointit, mitä tuossakin niin kuin otettiin esille. Että minkä takia Geralt puhelee itsekseen. Ja... Vuoden hauma 2016, vuoden metatehtävä 2016. Tämä on jotenkin tämä, niin kuin sitä koko yleinen tämä, niin kuin tässä näin, niin kuin noi hengaa kahdestaan tuossa noin. Ja Roach on yleensä vaan, niin kuin se vaan hengaa siellä taustalla silleen, niin kuin, ja sitten se yhtäkkiä teleporttaa paikalle silloin, kun sä vihellät. Mm, niin. Se on vaan hevonen. Niin, mutta nyt se on niin kuin, nyt se, niin kuin Roachikin saa vähän niin kuin, tota, rakkautta tässä. Niin se on se Inastri ja se muija. Mm. Tää on se, mistä tää lähtikin tää tehtävä. Vanhan dramaattinen tarina tietysti. I thought a groom came from the poor, so I did my damnedest to take us from our village, make us a better life elsewhere. Became a squire, took her with me to the palace, but the master soon learned nobles are no more decent than peasants, not a spot. No varsin tässä vielä puhutaan tästä Tusaantissa, missä nämä kaikki niinku ritarit sun muuta, niin... Se tulee vähän tämmöistä taustatarinaakin tietysti, että kaikki ei ole aina ihan niin hyvin kuin miltä se ehkä ulkopuoliselta näyttää tietysti. Sitten on Geraltin ilme. Tämä on niin vitu tehtävä oikeasti. Pakkaan siihen olla joku syy. Niin siinä tuppaa käymään. Why take the form of a horse? A horse? What do you mean? Each distance I die, the power lifts me from my grave and makes me run. Then I return with blood in my mouth. I don't know what this is, how it comes to pass, but I do know the torment will continue until she forgives me. But she sees me as a horse, you say? Mäkin nähdään sut hevosissa. Se oli viimeinen niitti. Kuppi meni nurin. Tai syyllistävä katso. Niin. You fucking what? You fucking what? That horse made me lose. Come on, bitch, please. Roach on tossa. Blaze. Can't forgive you for that. Out of my power. But the horse good? Please, I do anything. I'm desperate. Help me.
yhtä mieltä, Roach. Hei! Tule Roach. Roach, paras hahmona 2016. Thanks, Roach. Aika kova. Tää on niinku kuin kävelee vierekkäästi. After you. Tää on vaan jotenkin niin hyvä. Tulee vaan semmonen, että toivoo, että vois tehdä useamminkin vaan. Petää vähän hallusikoineen naamaa ja sitten käveli siellä kahdestaan. Tulee vaan jotenkin niin kuin tuttu. Oh, thank me. Kyllä. Mä mua kiitän. Ja tän jälkeen te ette ikinä enää voi katsoa Roachia niin kuin te ennen näitte sen tässä pelissä. En. Siis mä menen mun peliin. Niin, siis, niin mä menen aivan eri peliä takas niin. Niin kuin aivan uudenlaisella kunnioituksella Roachia kohtaan. Kyllä. Ja siis, tää oli ihan vitu hyvä. Roach nimenomaan löytyy karaktereista eikä biistijärrystä. Mikä on sitten vielä niinku se parempi kaneetti tähän näin. Missä nyt se sanoo? Ehkä se on ihan... Onks mä ihan päässäni? Meepäs, ehkä se kato tulee nyt kun sä menit jo tänne, niin sen pitää... kato toi tehtävä vielä, quest completed, character entry added. Ehkä siinä tuli se. Character approach. Muistan siinä mulle viimeksi tää sama. Ehkä siinä pitää niinku sen se hetken lagi niinku, et se tulee sinne niin, mut joo. Sinne tulee tyylikäs lisäys Roachinkin karakterin entryyn sitten. Tää on niinku mun mielestä tää tiivistää mulle mitä tää niin. He also discovered she was an entirely pleasant conversation partner. Kyllä. Huikkeeta. Se on se niin, se vaan niinku tiivistää jotenkin silleen niinku mikä tää on tää parhaimmillaan tää Blood on Wine, ja valitettavasti mä oon kuullut vaan juttu, että tää on todennäköisesti viimeinen päivitys, mikä tähän Witcher 3:een tulee, mutta jos ei muuten, niin tää on kyllä siis, tää on suorastaan vaan parantanut tätä peliä, kun ei mitään niinku siis negatiivista sanottavaa oikeesti Blood on Winesta. Kaikki on ollut pelkästään positiivista, mikä tässä on tullut. Ja Wild Hunt, Hearts of Stone, niin... Blood and Wine. Se on niinku siis sellainen ihan kevyesti 200 tuntia ja ihan siis semmos niinku legittii peliä, niinku siis ihan easy beasisti. Mulla ei vissiin
tässä se on pakko mennä vielä hypätä tulevaisuuteen vielä vähän tosta noin, mutta en näytä sitä niin kuin. Joo, mutta se on kato ihan niin kuin siis. Joo. Koska tässä on vielä pakko, kun joku rupeaa valittaa kuitenkin siitä, että ei näytä sitä uutta, taas vaihteeksi uutta mutaatiosysteemiä. Eli tuossa näkyy vähän sitä niin kuin alkumutaatiosysteemiä siinä alussa. Mm-hmm. Ja sitten mulla on... Älä heitä nyt sitä sillä... Jos mä haluan. Niin, no miekalla voit jo, mutta viimeisellä se jotain muuta. Kyllä. Näet sä jotain mystisiä tuossa listassa? Näen. Joo. Ja sitten taas uusi, vaihteeksi uusi. Eli tässä tulee sitten niinku uusi mutaatiosysteemi vielä tähän normimutaatiosysteemin lisäksi, missä sä voit sitten yhdistellä noita mutageneja ja sitten saat ihan uusia skillejä paranneltua. Mä en ole laittanut näitä ollenkaan. Periaatteessa mun pitäisi respekata toi mun Geraltti uudestaan sitten laittaa just näihin. Koska... Just ability pointit, great rate. Niin. Mutta on niinku siis, nää on ihan helvetin hyviä. Että niinku, parantaa 25% human opponentteihin immune to counter attacks monsters. Et niin, siis, niin. Ja jos niillä on vähemmän kuin 25% healthia, niin counter attack immediate trigger finish. Nämä on siis ihan vitun kovia. Ihan vitun kovia. Ja nämä on sitten niin taas muuttaa tätä pelityyliä. Sä voit sitten vetää enemmän sitä alkemia tyyliä tai enemmän mennä siihen kombattilinjaan tai niin eteenpäin. Ja tää on jo tämmöstä niinku endgame supermen-osastoa. Joo, tää on sit oikeesti sitä, koska sä et enää tiedä mihin sä laittaisit näitä pointteja näin. Koska niinku mulkin näkyy, että tässä branchissa on sit niinku 28 pointtia, Saineis 36 pointtia, 0 pointtia, 5 pointtia. Niinku siis ihan vaan nää on ne enimmäksi, mihin suuri osa näistä pointeista menee. Niin sitten, jos haluaa respekata ja ruveta leikkiä vähän tätä mutageneen kanssa, niin täältä löytyy sitten taas uutta shittia. Että 4 skilliä saa sitten sinnekin lisää. Sinne. Mikä on itse asiassa ihan helvetisti. Se on niin suhteessa. Kyllä. Aika moista! Se on, ja tää on ihan tämmönen pintaraapasu sitten tietysti. No totta kai. Niin. Mut semmonen, mitä sulki oli, 170 tuntia. Jotain sitä luokkaa. Ja. Kysymysmerkkejä löytyy, vaikka muille jakaa. Edelleen, niin ihan jyrpänä. Vaikka mä oon taas täälläkin pyörinyt aika huolella. Mm-hmm. Niin kuin näkyy noista waypointeista. Se on. Siinä on aika pitkälti tämmönen tyylikäs raapasu tähän Lord of Winein maailmaan, mutta tää on vaan ihan helvetin kova. Niin. Itsestäänkin jo emopeli oli helvetin kova ja tää on pelkästään parantanut. Oi, että näyttää hyvältä. Tää on just tää, täskää nyt tää, että niinku itsekin haluis vaan nyt sit niinku tästä mennä himaa. Ja ei leikkaa Witcher 3 paljon, vaan pelaamaan Witcher 3. Nois! Paras, katsotaan, paras. Ja toi on semmoinen ruutu, mikä näkee Witcher 3 aika usein. Varsinkaan se kiinnitä huomiota yhtäkkiä joku vitu leijona hyökkää puskasta ja syöstä. Suddenly Koger. Suddenly Animals. Suddenly nelinpeli. Suddenly Witcher Blood and Wine. Suddenly Mika ja Jason. Suddenly we out. Peace out.